Joo. Tästä syystä muovikorkit roikkuvat nyt pulloissa. Se on Jyrki Käteisen aikaansaannoksia. Näin. Niin onneksi ei tarvitse ihan... Ei tarvii enää, kun minä ajattelin ennen silloin, kun mä kuulin siitä, että se tulee. Että se on EU:n tekosia. Mutta ei se ihan EU:n tekosia ollut. Vaan siinä on suomalaiset, siinä on tietty henkilö sormet pelissä. Niin kuin Käteisellä on ne sormet pelissä. En tiedä miksi siinä tommonen paska idea välähti vaan sillä Käteisellä. Nyt täytyy, onneksi löytyi se syyllinen löytyi. Eikä tarvitse ihmetellä, kuka sen on keksinyt. Onneksi ei tarvinnut EU:ta syyttää siitä sitten, että EU keksii tällaisia ihan tumpaloita ideoita, kun